Jos tänne tulee ihminen, jonka mielestä homot pitää heittää katolta alas, naiset pitää pistää jätessäkin, mun mielestä tällainen ihminen on erittäin haitallinen Suomelle. Ihan petisti. Saaks tää kiroilla? No niin, yes. Tartun tuohon. Siis sukupuoli on kaksi ja sukupuoli on biologinen asia. Ja jos tää olisi käyty netissä tää keskustelu, niin tää olisi ollut kyllä sit niin sanotusti ruskea materia osuu tuulettimeen niin kuin saman tien. Mä oon Arman Alisad, dokumenttielokuvan ohjaaja. Mä oon täällä tänään sen takia, että mä haluan kuulla erilaisia mielipiteitä ja ajatuksia erilaisista maailmankuvista ja oppia enemmän ihmisistä ja maailmasta. Moi, mä oon Laitisen Lauri, Perussuomalaisen nuorison istuva puheenjohtaja ja taustaltani ensihoitaja opiskelen. Moi kaikki. Moi. Mä väittäisin, että on ja ei oo. Että Suomen kaltaisessa demokraattisessa maassa eroaa ehkä muusta maailmasta se, että täällä on vähemmän sellaista polarisaatiota, mitä muualla maailmassa näkee, jossa saattaa olla ihan niin kuin brändättynä oikeistomediaa tai vasemmistomediaa. Ja ehkä täällä niin kuin perinteisesti enemmän ollaan puolueettomia, mutta kuitenkin sellaista asenteellisuutta näkyy, että mä pystyn niin kuin oman työni ja omien kollegoiden ja siitä niin sanotusti sisäpiiristä, jonka kanssa olen tekemisissä, niin nähdä sellaisia vaikutteita, että kun kirjoitetaan asioita, niin semmoinen asenteellisuus näkyy kyllä ihan kummallakin puolella. Et siksi mä väittäisin, että on ja ei ole. Niin, kyllä varmasti mie väitän näin, että media on puolueellinen, on niin journalismia tai tiedotusta, joka ei ole puolueellista, ja on sitten semmoista, joka on puolueellista. Mutta ehkä mitä mä väittäisin, niin tässä on tapahtunut semmoinen murros median puolueellisuudessa, jos vertaa vaikka 2000-luvun alkuun ja nykypäivään. Että ehkä vahvemmin nuoremmat journalistisukupolvet on niin enemmän ideologisia siinä omassa journalismissaan mitä aiemmin. No moikka, mä oon Jenny Kasongo, 29-vuotias ja mä toimin Vasemmistonuorissa varapuheenjohtajana. Mä näkisin, että media on jonkin verran puolueellinen. Hyvä esimerkki tästä on se, miten niin kuin Gazan sotaa viime vuodesta lähtien on uutisoitu, että medialla on ollut todella vaikeaa sanoa ääneen se, että kyseessä on kansanmurha, ja siinä meni todella kauan ennen kuin media edes uskalsi sanoa ääneen, että oikeastaan mitä Israel tekee, niin on selkeästi kansanmurha, ja se on ollut heillä pidemmän aikaa tavoitteena. Mutta kyllä sitä niin kuin puolueettomuuttakin on selkeästi, varsinkin näissä isommissa uutismedioissa, mikä on sinänsä tosi hyvä, mutta mä jotenkin näen, että se vaatii lukijalta sellaista laajempaa, hyvää mediakriittisyyttä, jotta huomaa sen, että milloin tavallaan kyseessä on toimittajan oma mielipide tai jokin uutismedian tehty päätös, että asioista, erilaisista ilmiöistä puhutaan tietyillä sanoilla ja sitten ei välttämättä sitä koko totuutta tuoda esiin. Toimittajien poliittisia asenteita ja puoluekantoja aika vähän tutkittu. Löytyi pari tämmöistä tutkimusta, mitkä on tehty siitä, että miten journalistiikan opiskelijat näkee asioita. Ja mä kirjasin tänne itselleni ylös, että 2016 oli tehty semmoinen tutkimus, missä kysyttiin politiikan tai journalistiikan opiskelijoilta niiden poliittisia kantoja, että mitä puoluetta he äänestäisivät, jos nyt olisi eduskuntavaalit. Ja siellä tuli semmoinen tulos, että vihreitä äänestäisi 47,7%, vasemmistoa 27,3% ja SDP:tä 11,4%. Eli hyvin selkeästi värittynyttä on ainakin journalistiikan opiskelijoiden ajatuskanta tai hyvin tämmöistä yksipuoleista. Sama on yritetty kysyä myös toimittajilta aikaisemmin, mutta siitä isojen mediatalojen toimittajat on kieltäytynyt. Ja tänä vuonna taas journalisti ilmoitti, että he tekisivät tämmöisen kyselytutkimuksen, mutta he sitten vetivät sen loppupeleissä pois. Ja tästä oikeastaan tuoreempaa 2020 Ville Mäkilä teki myös journalistiikan opiskelijoista tämmöisen opinnäytetyön, jossa se tiedusteli tätä. Ja silloin niin Vihreätä ja Vasemmistoliittoa yhteensä niin näyttänyt opiskelijoiden kanta oli 57% kannattaa Vihreätä ja Vasemmistoliittoa. Ja siinä etäisin puolue oli perussuomalaiset.
niin jos joku väittää, että se ei tule vaikuttaa jollain tavalla siihen niin journalismiin, heidän omat arvopohjansa, niin silloin valehtelee. Että totta kai se vaikuttaa, ja ihan myös toisenkin puolen. Mutta sitten, että millä tavalla journalistit näkee oman työnsä, onko se siis tiedonvälitystä vai onko se jonkinlaista maailmanparantamista, niin nuoressa toimittajasukupolvessa, tästäkin on tehty kansainvälinen tutkimus, jossa Suomesta oli 450 toimittajaa, ja niistä nuoremman sukupolven toimittajista 40% oli sitä mieltä, että journalismissa on tärkeää tavallaan parantaa maailmaa, tai ei niinkään se tiedonvälitys, vaan se, että se pitää johtaa johonkin hyvään. Ja tämä kyllä on sille huolestuttava kehityssuunta, ja tästä itse asiassa Katleena Kortessuo, tietokirjailija, teki semmoisen kirjan kuin Journalistin kuolema, joka kannattaa kyllä lukea ja kuunnella, että se oli erittäin hyvä. No ehkä noista journalistien kannanotoista ja maailmanparannuksesta tuli mieleen tämä aiempi Gazaan liittyvä seikka, eli se kun sanoit, että siinä kesti tosi kauan, että journalistit pystyivät median kautta myöntämään, että kyseessä on kansanmurha, mutta kun sitä ei ole vielä esimerkiksi YK:n puolesta todettu, niin tämähän on käytännössä suora kannanotto silloin medialta, että kyseessä on kansanmurha, ainakin niin kuin median näkemyksen mukaan. Mutta itse asiassa lähestyisin tätä samaa kysymystä ehkä vähän toisesta näkökulmasta, ja tätä voidaan myös laajentaa Ukrainan kontekstiin, eli medialla näkyy myös joko tietynlaista puolueellisuutta tai ehkä jonkinlaista tämmöistä niin kuin lähdekritiikin puutetta sen suhteen, että kenen näkökulmaa tai mitä lähteitä ne käyttää. Esimerkiksi just tässä Gazan tilanteessa, niin Hesari esimerkiksi käyttää hyvin usein siis Hamasin terveysministeriön lukuja, siis terrorijärjestönä ilmoittamia lukuja. Ja samaa nähdään esimerkiksi sitten Ylen puolesta vaikka Ukrainan tilanteessa, että jos ajatellaan Ylen uutisointia vaikka Ukrainan sodan tilanteessa, niin ne käyttää Venäjän valtion mediaa siis keskeisenä lähteenä ilman käytännössä, että sitä avoimesti voidaan kyseenalaistaa. Siis tällaisia lähteitä voidaan käyttää, mutta se tavallaan kuva, mikä itsellä on taas näistä parista esimerkiksi värittynyt, on se, että media käyttää sellaisia lähteitä, mitkä niin kuin istuu omaan, ehkä niin kuin just toimittajan maailmankuvaa, mutta ei sitten niin kuin välttämättä sitten kykene ehkä itse sitten suodattamaan sitä lähteiden monipuolisuutta. Oikeastaan YK on todennut, että hyvin todennäköistä on, että Israel edistää kansanmurhaa, ja mielestäni siitä voi kyllä tehdä sellaisen johtopäätöksen, että kansanmurhaa todennäköisesti tapahtuu. Eli en näe, että tässä nyt media tai yksittäiset toimittajat on nyt päättänyt omasta poliittisesta ideologiasta niin kuin sanoa, että oikeastaan, että nyt on kansanmurhaa tapahtunut. Mutta mun mielestä nämä teidän esille tuomat tutkimukset ja tilastot, mä ymmärrän, mitä te niinku haette siellä takaa, mutta mielestäni se olisi tosi omituista jotenkin vaatia journalisteilta, että he eivät vois esimerkiksi äänestää vaaleissa, eduskuntavaaleissa, tai että heillä ei saisi olla mitään sellaista poliittista ideologiaa. Että totta kai he voi myöskin tavallaan tuoda sen esiin tuollaisissa tutkimuksissa. Ja se mun näkökulma siihen, että minkä takia niin kuin osa medioista on puolueellisia, niin se näkyi muun muassa just tässä Gazan sodan ja siinä tavassa, että miten niin kuin sitä sanotettiin ja miten siitä niin kuin uutisoitiin, mutta myöskin se näkyy erilaisissa toimittajien mielipidekirjoituksissa, kolumneissa, pääkirjoituksissa. Hesari jatkuvasti kritisoi sitä, että millaisia aloitteita vasemmistoliitto tekee ja että niin kuin meidän jotenkin ajatusmaailma on aivan vääränlaista ja että se mulle on ainakin värittynyt se, että Hesarilla on kyllä tiettyjä toimittajia, jotka selkeästi ovat oikeistolaisia, mutta en mä niin kuin näe siinä sellaista suurta vikaa, että niin kuin toimittajat voi tuoda esiin, että hei, että me niin kuin koetaan, että tiettyjen puolueiden ajatusmaailma ja jotenkin tavallaan heidän aloitteet ja niin kuin semmoinen poliittinen päätöksenteko ei niin kuin välttämättä ole heidän mielestä järkevää. Ja se vasemmistoliiton meidän vastaus oli siihen, että Minja Koskela sitten niin kuin vastasi tähän mielipidekirjoituksessa. Ja tavallaan tällaista niin kuin, ajatuksen vaihtoa kyllä tarvitaan. Et siinä mielessä mä en niin kuin näe, että jotenkin että tavallaan suurin osa toimittajista olisi jotenkin vasemmistolaisia tai vihreitä, vaan että se kirjo on monenlainen. Mun mielestä älyttömän hyvä pointti siitä,
että mainitaan, että jotkut toimittajat on selkeästi oikeistolaisia ja jotkut toimittajat on selkeästi vasemmistolla. Ja ehkä tämä on mun mielestä se tärkein kysymys, että mitä tälle pitäisi tehdä, kun me halutaan kuitenkin tietoa ja me halutaan saada faktoja siitä, että mitä on oikeasti tapahtunut ilman subjektiivista asenteellista kirjoitusta, jos se sitten näkyy, niin toihan on, että ehkä minusta se tärkeä kysymys, että mitä tuolle voisi tehdä ja miten tuosta pääsee eroon, koska sittenhän se vaatii myös sitä medialukutaitoa. Joskus sä luet jotain asiaa tai seuraat jotain sivua ennen kuin sä edes tajuut, että kuinka paljon sieltä tulee kaikenlaisia viestejä ja sitten jossain vaiheessa ehkä havahdut siihen, että kuinka oikealla tai vasemmalla tämä saattaa olla. Mutta se mun mielestä tärkeä kysymys on, että mitä tuolle voisi tehdä tai pitäisi tehdä, jotta sitten se ei olisi niin asenteellista puoleen tai toiseen. Joo, no ehkä tohon silleen, että mitä sille voi tehdä, niin ei ehkä mitään, koska me ollaan ihmisiä ja ne on ihmisiä, jotka on toimittajia. Kyllä. Ja se, että mitä sanoja vaikka käytetään, miten muodostetaan lauseita, niin sieltä tulee läpi sitä omaa objektiivisuutta, vaikka kuinka yrittäisi sitä karsia. Ja ehkä se on just se, mikä on niin tärkeää siinä medialukutaidossa, että sitä opetetaan kouluissa nuoresta iästä. Ymmärretään se, että ne on ihmisiä, jotka sitä kirjoittaa. Jotkut tekstit on enemmän puolueellisia, just kolumnit, pääkirjoitukset, niistä paistaa enemmän läpi sen kirjoittajan omat mielipiteet. Mutta sitten myös ne tekstit, jotka on NS-neutraaleita, niin myös niissä tulee sitä omaa objektiivisuutta kuitenkin läpi. Ja kyllä. Se on vaan niinku asia, jota ei ehkä voi edes muuttaa, mutta se on hyvä, että me niinku tiedostetaan se. Pieni esimerkki vaan tähän liittyen otsikointiin ja kirjoitustapaan ja sitten se, että miten asioita paketoidaan. Kun tuossa vähän aikaa sitten oli Tesla, joka sitten oliko se Trumpin hotellin vai jossain tornin edessä, jossa oli räjähdyksiä. Ja siis otsikko, jossa lukee, että Tesla räjähti Trump-hotellin edessä ja siellä on Elon Muskin kuva. Niin mun mielestä toi jo johdattaa hyvin paljon siis johonkin tiettyyn suuntaan, kun kyseessä oli auto, joka on täytetty räjäytteillä, jonka joku on etäisesti räjäyttänyt. Niin toi mun mielestä on aika vaarallista, että sit kun koko toimitus on sitä mieltä, että tää on ihan ok otsikko, laitetaan tää näin. Ja sitten se lukee, että tää auto räjähti, vaikka se autohan ei itsessään räjähtänyt. Joo, ja totta kai jos on silleen kuvaavia ilmaisuja niin otsikossa, niin tietenkin ne luo sen niin narratiivin, että mihin suuntaan tavallaan sitä ajatellaan, mutta ehkä mun suurin kritiikki tavallaan siitä, että jos se on niin voimakkaan, uusi toimittajasukupolvi, jos on niin voimakkaan vasemmalle kallellaan, niin että miten se sitten tulevaisuudessa vaikuttaa siihen journalismiin. En tiedä, totta kai näkökulmat ja kommentit ja pääkirjoitukset ja muut, nämä on ehkä mediataloissa lisääntynytkin, tämmöiset näkökulmalliset toimittajien omat pohdinnat ja tulevaisuuden, mutta kaikista tärkein, mikä mun mielestä on siinä on ehkä ymmärretty journalismi hieman väärin, jos se journalismin tarkoitus on parantaa maailmaa. Totta kai saa äänestää, totta kai saa olla oman mielipiteitä, totta kai niistä saa kirjoittaa, mutta siis se journalismi itsessään, se on tiedonvälitystä. Niin tämä on se ehkä suurin kritiikki, että mihin suuntaan tämä media on kehittynyt ja kehittymässä, niin se mua huolettaa. Kyllä pitäisi selkeästi erotella ne semmoiset vaikka kolumnit, mitkä on kirjoitettu sen toimittajan omien mielipiteiden pohjalta, ja sitten taas semmoiset artikkelit, mitkä on tarkoitus olla semmoista faktapohjasta ja puhtaasti tiedonvälitystä. Mutta paljon myös pystyy nimenomaan esimerkiksi kuvavalinnoilla, sanavalinnoilla vaikuttamaan, minkälainen kuva valitaan vaikka jostain vasemmistopoliitikosta ja minkälainen kuva jostain persupoliitikosta, niin silläkin pystyy vaikuttaa ihmisten mielikuviin asioista. Ja sitten ne sanavalinnat. Tänään oli mun mielestä ihan mielenkiintoinen, Yle oli julkaissut tämmöisen jutun tämmöistä Tradwife-ilmiöstä, missä on perinteisiä kotivaimoja esiintyy somessa. Niin siinä he olivat esimerkiksi kuvanneet näiden arvomaailmaa äärikonservatiiviseksi ja muutenkin hirveän trendikästä on sanoa äärioikeisto, äärivasemmisto, että jotenkin tämmöisiä pieniä sanavalintoja, millä pystyy vaikuttaa siihen mielikuvaan aika paljon. Ja yksi tietty tapa, millä media pystyy myös vaikuttamaan, on just se, että tavallaan, että toki se näkyvin puoli on se, että asioista uutisoidaan, mutta se kääntöpuoli on tosiaan se, itse asiassa palatakseni taas tuohon alun esimerkkiin, on se, että mitä ei tuoda esille. Ja itse asiassa yksi hyvä esimerkki tässä vuodenvaihteesta on se, että kun Kimmo Kiljunen, siis ulkoasianvaliokunnan entinen puheenjohtaja, lähtee tekemään räikeitä kannanottoja, joka poikkeaa selkeästi siitä valtavirrasta ja käytännössä valtion linjasta valiokunnan puheenjohtajana, niin
Tästä raportoitiin ehkä viikko, sitten se erosi. Sitten kun palataan 2 vuotta taaksepäin siihen, kun hallitus muodostettiin, perussuomalaisten somekirjoituksista kirjoitettiin 2 vai 3 kuukautta. Lähinnä sillä agendalla, että hallitus olisi horjunut ja kaatunut. No sehän johti lopulta yhden ministerin erokin. Niin tavallaan nämä 2 kontrastia antaa toisaalta esimerkin myös siitä, että media pystyy tavallaan itse valitsemaan, että mistä asioista se haluaa tehdä haloon. No yksi hyvä esimerkki on vaikka tämä, että kansanedustaja vetää vähän liikaa alkoholia lentokentällä, poistutaan lentokoneesta. Asiatonta käytöstä kyllä, ja tästäkin uutisoitiin useamman viikon. Vaikka käytännössä kyse on sellaista, mitä on tehty vapaa-ajalla, sitten voidaan käydä se eri keskustelu siitä, että onko se niin kuin soveliasta käytöstä, mutta tämä, että media pystyy hyvin valitsemaan, mistä se haluaa tehdä kohun, mistä se haluaa raportoida, ja valitettavasti myös tämän tyyppisiä esimerkkejä näkyy vuosien varrelta, että kun perussuomalainen törttöilee, olkoon vaikka 20 vuotta sitten, niin siitä voidaan rummuttaa vaikka 2 vuottakin. Mutta sitten kun muissa puolueista, esimerkiksi nyt johtava puolue tällä hetkellä oppositiossa SDPn osalta, niin siellä kun joku tekee vastaavan, niin se on ehkä päivä tai 2 lehdessä. Pitää uutisella sen vuoksi, koska se pitää olla siellä. Mutta sitten se haudataan sen jälkeen. Ja tietyllä tapaa media pystyy NS-vallan vahtikoirana myös vaikuttamaan suoraankin siihen, että mikä se valtakunnan keskustelu on. Ja tästä ehkä voidaankin vetää aasinsilta siihen, että mikä rooli nykyään sosiaalisella medialla on verrattuna perinteiseen mediaan. Ja tässäkin tavalla nähdään, että perinteinen media on hyökännyt hyvin aggressiivisesti esimerkiksi tätä nykyistä Muskin Xää vastaan. Sen takia, koska Musk on tarjonnut sellaisille ihmisille äänen, jotka ei perinteisessä mediassa normaalisti tulisi esiin, tai perinteinen media on käytännössä avoimesti heitä vastaan. Ajatellaan vaikka, no Trumpi ehkä toki selkeä esimerkki, mutta sitten Briteissä vaikka tämä Faragen reformipuolue tai Saksassa AfD, ei niiden kanssa tarvitse olla samaa mieltä, mutta siis käytännössä niin kun suuret massat ei kunnolla tietäisi näistä puolueista, ellei sosiaalinen media haastaisi sitä valtavirtaa, mitä media pyrkii, tai perinteinen valtamedia pyrkii asettamaan. Mä voisin ottaa tuohon nyt aika pitkä puheenvuoro, niin palatakseni alkuun siihen, että niinku puhuit siitä, että esimerkiksi tämä Kiljusen tilanne jotenkin oltaisiin haudattu ja sitten nämä toiset törppöilyt sitten olisi enemmän uutisissa. Mä ehkä koen, että niissä paljon vähemmin on kyse niinku ideologisesta vinoumista ja siitä, että mitkä asiat on niinku niille itse toimittajille tärkeitä ja paljon enemmän kyse niinku kaupallisista logiikoista tässä kohtaa ja se, että niinku, siitä kirjoitetaan mikä myy ja siis totta kai tuollainen törppöily niinku on äänes niinku mediaseksikkäämpää jossain lennolla kännissä huutaminen ja poliisin poistaminen, niin sillä kyllähän siitä lukee keskivertosuomalainen paljon mieluummin kuin jostain. Ja kyllähän tämä Kiljusen asia mun mielestä oli aika kattavasti esillä kyllä, niin kuin, että en mä koe, että sitä mitenkään sen erityisemmin olisi haudattu. Ehkä sama homma noihin niin kuin Trumpiin ja Farageen ja vastaaviin, että eihän, niin kuin, totta kai sosiaalinen media on iso osa heidän, niin kuin, heidän poliittista logiikkaansa ja heidän niin kuin viestintätapaansa, mutta en mä nyt sanoisi, että Trump esimerkiksi on ihan hirveästi haudattu uutisista. Tai se on ehkä vähän niin kuin pikemminkin päinvastoin, että se on niin kuin myyvää tavaraa, niin sitten sitä uutisoidaan. Ja siinä mielessä niin kuin, en ehkä koe, että pätee niin kuin hirveän hyvin tai että se olisi niin kuin hirveän ideologista välttämättä se, että mistä uutisoidaan. Että se kaupallinen logiikka siinä on taustalla ja se jotenkin, se on harmillista. Paljon mieluummin mä ainakin itse niin kuin, tavallaan ottaisin kaupallisen puolen sit pois kokonaan, mutta se ei nyt tietenkään ole mahdollista. Kommentoin lähinnä näihin näkyviin poliitikkoihin, että en siis meinannut sitä, että näitäkin pyrittäisiin hautaamaan, vaan nimenomaan näen ne parhaimmat esimerkit just siitä, jossa perinteinen valtamedia aggressiivisesti hyökkää näitä puolueita vastaan. AfD:tä on vuosikaudet esimerkiksi Saksassa titulerittu, siis käytännössä rinnastettu natseihin. Briteissä reformin puolesta ihan vastaavaa Trumpista kuin myös. No niin, että olette käytännössä samaa mieltä niiden toimittajien kanssa, mutta käytännössä pointti on se, että siis nämä on niin kuin parhaimmat esimerkit niistä puolueista tai tällaisista niin kuin ihmisistä, joita perinteinen media pyrkii selkeästi niin kuin mustamaalaamaan. Ja sitten heti, kun joku päättää, että tuu tähän sosiaaliseen alustaan tai sosiaaliseen mediaan puhumaan, puhutaan niin kuin normaalisti, just tällä niin kuin kahdenkeskisesti, tällä porukalla puhutaan näistä asioista, niin heti kun tällainen tilaisuus tulee, niin ensimmäisenä
media lähtee kysymään, että ei tämä voi olla oikein. Seuraavaksi lähtee Euroopan unioni. Siis käytännössä tällainen iso kansainvälinen organisaatio siis suuttuu siitä, että joku ihminen menee johonkin striimille keskustelemaan. Niin musta tämä on siinä mielessä tosi suhteetonta, että kokeeko niin perinteinen media ja sitten nämä organisaatiot itsensä niin uhatuksi, että kun joku menee striimin eteen puhumaan, niin sitten pitää näin vahva niin vastareaktio lähteä aloittamaan. Voiko sä tarkentaa, mistä tuossa on kyse? Mä en siis itse vaan tiedä, mistä puhutaan. Tällä hetkellä puhun tuosta Muskin ja AFDn tilanteesta. Siis nyt viime päivinä uutisoitiin siitä, että siis meidän suomalainen komissaari Henna Virkkunen, joka siis nyt EU:ssa vastaa näistä viestintäasioista, niin hän on siis käytännössä jatkanut jo siis hänen edeltäjänsä tehtävää, mutta siis EU-komissio pyrkii siis asettamaan jonkinlaisia sakkoseuraamuksia X:lle siitä, että antaa tällaiselle ihmiselle näkyvyyttä, koska se on muka vaalivaikuttamista. Siis Muskille ja X:lle, eli näille siis yrityksille siitä, että nämä harrastavat vaalivaikuttamista, koska sitten jos perinteinen media tällaista harrastaa, niin se ei ilmeisesti sitä ole. Joo, mutta se ongelma tosiaan ei ole se, että nämä ihmiset ei saisi puhua tai heidät haluttaisiin kokonaan poistaa ja heidän ääni poistaa, vaan se ongelma on se, että mitä he sanoo. Jos ne sanoo asioita, jotka loukkaa toisten ihmisoikeuksia, toisten ihmisarvoa, niin silloin sitä on ihan aiheellista myös kritisoida, että tämä ei ole ok sanoa näitä asioita, ei ole ok vaikka haukkua muita tai näin, niin sen takia meillä on tätä kritiikkiä sitten nousee. Jos joku sanoo jotain, mitä suurin osa ihmisistä pitää järkyttävänä, pitää epäasiallisena, niin silloin siitä myös puhutaan, että tämä on nyt epäasiallista ja näin ei kuulu kenestäkään. Ja siis journalismin tarkoituksenahan on myöskin vahtia sitä valtaa. Et samalla tavoinhan tehtiin myöskin Marinin hallituksen aikana, että Mariniahan jahdattiin useampien vuosien aikana. Ihan kaikesta pienestä uutisoitiin. Eihän me olla niin kuin tässä no toki Marin on sit siitä jälkikäteen sanonut, että on se ollut aika epäreilua, mutta et jotenkin näen sen, että ne, jotka on vallassa, niin totta kai paljastetaan niin kuin asioita, jotka saattaa vaikuttaa siihen poliittiseen päätöksentekoon. Se, mitä perussuomalaiset ministerit on tehnyt ja sanonut, niin se vaikuttaa aivan varmasti siihen poliittiseen päätöksentekoon. Et jos ajatuksena on se, että tiettyjen ihmisryhmien ihmisoikeuksia halutaan poistaa, halutaan painaa ihmisiä alas, niin totta kai siitä täytyy uutisoida ja varmistaa se, että ihmiset on täysin perillä siitä, että mitä tapahtuu ja millainen ajatusmaailma on. Moikka, mä oon Heta Uhtio, helsinkiläinen, 23-vuotias AY-aktiivi ja Etelä-Suomen vasemmistonuorten puheenjohtaja. Moikka, mä oon Nanna Väätäinen, 20-vuotias perustason ensihoitaja AMK-opiskelija Kuopiosta ja mä oon perussuomalaisen nuorison toinen varapuheenjohtaja. No joo, tämä on kyllä semmoinen aihe, josta paljon halutaan jotenkin väitellä vastaan, mutta meillä on useampia tutkimuksia ja tilastotietoa siitä, että Suomi on selkeästi rasistinen maa. Tätä on tehty tutkimusta myöskin Euroopan tasolla ja mä jotenkin aina tässä rasismikysymyksessä mietin sitä, että täällä Suomessa on ollut niin kuin useampien satojen vuosien aikana vähemmistöjä, joiden niin kuin oikeudet ei ole toteutunut. Esimerkiksi suomen romanilaiset. Että se, miten vaikka he niin kuin koulussa pärjää ja se, että miten ne niin kuin vaikka koulussa pääsee sitten korkeakoulutuksen piiriin, niin on ollut hyvin alhaista ja osittain se johtuu niin kuin kouluilmapiirin ympäristöstä ja siitä, että kuinka se rasismi vaikuttaa heihin. Samoin myöskin vuokrauksessa, siis asuntovuokrauksessa on niin kuin huomattu se, että useammin juuri Suomen romaneja syrjitään. Tämä on aivan sama asia myöskin rekrytoinnissa tai työllistymisessä. Et jos meillä on tavallaan niin kuin viitteitä ja tilastoja siitä, että
vähemmistöryhmä, joka on ollut pidemmän aikaa jo täällä Suomessa juuri rasismin takia, eivät pysty rakentamaan sitä niin kuin hyvää elämää Suomessa, niin kyllä mä sanoisin, että rasismia on olemassa. Kiitos. Kysehän ei ollut siis siitä, että onko rasismia Suomessa, vaan että onko Suomi rasistinen maa. Ja mun mielestä näissä on suuri ero. Rasismia on varmasti ihan jokaisessa maailman maassa, koska jokaisessa maassa on ihmisiä, yksilöitä, ja jokaisessa maassa on varmasti myös rasistisia yksilöitä. Mutta mun mielestä kun tarkastellaan sitä, että onko maa rasistinen, niin pitää katsoa laajemmalla näkökannalla. Suomessa esimerkiksi rasismi on selkeästi laissa kiellettyä, yhdenvertaisuuslaissa ja perustuslaissa. Ja yhdenvertaisuuslaissa jopa on nostettu tämmöinen pykälä, että tämmöinen positiivinen syrjintä, eli positiivinen erityiskohtelu on sallittua, jolloin Suomen laki jopa asettaa ikään kuin tämmöiset normaalisti syrjityt ryhmät parempaan asemaan. Ja tämä tilasto, mihin viittasit, oli varmaankin se EU-ssa tehty tummaihoisena EU-ssa tutkimus. Siinähän oli mukana vain 12 EU-maata, joka on aika pieni otanta, ja siinä tutkittiin ihmisten subjektiivisia kokemuksia siitä, onko he kohdannut rasismia siellä maassa. Ja mun mielestä se ei kerro tarpeeksi siitä, että onko se itse maa rasistinen, että ihmiset on kokenut jonkun toimesta rasismia siinä maassa. Esimerkiksi tämmöinen kuin World Population Review on tänä vuonna julkaissut tämmöisen tilaston, missä Suomi on 9. vähiten rasistinen maa. Ja siinä on tutkittu vähän laajemmalla näkökannalla näitä asioita, että esimerkiksi tuloeroasioita, miten pääsee terveydenhuollon piiriin, miten pääsee koulutukseen, tämmöisiä asioita, niin siinä huomataan, että Suomi on oikeastaan todella vähän rasistinen maa. Ja Suomessa on myös maailman onnellisimmat maahanmuuttajat, joka on ristiriidassa tämän EU-tilaston kanssa. Kieltämättä, että siis oikeasti Suomessa lainsäädännön tasolla ei ole rasismia, että ainoastaan on positiivista syrjintää, joka siis on aina syrjintää sitä kohtaan, ketä syrjitään. Eli joka pitäisi saada ehdottomasti pois siis yhdenvertaisuuslain 9. pykälä, minkä Nannekin mainitsi, toi positiivinen diskriminaatio. Niin, Suomi maana siis todellakaan ei ole rasistinen, päinvastoin. Totta kai täällä on ihmisiä, yksilöitä, pieni vähemmistö, jotka voi olla rasisteja, mutta Suomi ei todellakaan ole maana rasistinen. Mä en tiedä, siis jos oli siinä, niin siis mä en tiedä, me jokainen viitataan omiin tilastoihin, mutta siis tämmöinen Helsingin yliopiston tekemä tutkimus, missä tehtiin näitä työhakemusta niin täysin identiteettisellä CV:llä, ja siinä sitten taas niin esimerkiksi niin somalialaistaustainen mies saa yhteydenottoja 9% paikkeilla, about suomalaistaustainen mies 40% about. Niin kyllähän siis niin toihan on aika räikeä niin kuin, tai tavallaan, että jos sä haet töitä, niin lähtökohtaisesti, vaikka se olisi täysin identtinen CV, niin sulla on niin 4 kertaa huonommin todennäköisesti saada yhteydenotto sieltä takaisin. Ja se oli siis täysin, niin kuin, aivan täysin identtinen, ainoa mikä siinä on erilaista nimi. Niin se ainakin oli mulle semmoinen niin kuin, tavallaan herätys siitä, kun luin sen tutkimuksen, että niin kuin, onhan tuo aika niin kuin, ankeata luettavaa oikeasti. Ja siinä kohtaa se on mun mielestä aika systemaattista, jos tämä kuitenkin toistettiin niin kuin, tuhansilla hakemuksilla, että niin kuin, siinä kohtaa se ei ole enää mitään niin hirveän yksittäistä tapauksia ja hirveän niin kuin, silleen marginaalinen ilmiö. Siinä kohtaa se on ihan todella iso ilmiö, etenkin niille, ketkä hakee työtä ja nimi sattuu esimerkiksi olemaan somalialaistaustalle. Ja siis siihen haluan vielä viitata tähän itse niin kuin kysymysasetteluun. Itse näen sen, että, tai jotenkin ymmärsin sen kysymyksen juuri näin, että onko Suomi rasistinen maa. Siihen sisältyy se, että esiintyykö Suomessa systemaattista rasismia. Viittasit tähän, että on niin kuin tällaisia yksilötasolla tai yksittäisiä rasistitapauksia. Toki niitä tapahtuu ja on, mutta kun on tutkittu, että tätä systemaattista eli jatkuvaa rasismia esimerkiksi rekrytoinnissa, asuntojen vuokrauksissa, jne. Koulutuksessa sitä esiintyy, niin kyllä näkisin, että Suomi on rasistinen maa ja asialle täytyy tehdä jotain. Mitä asialle pitää tehdä? Jos teidän antirasismin lähtökohta on silleen, että muita syrjimällä sillä tavalla nostamalla... Ei, se ei ole meidän. Okei, no niin, hyvä, että ei ole teidän ratkaisu. No niin, mutta sanotaan näin, että jos sanotaan joitain tämmöisiä
nimenomaan, että jos lisätään muiden syrjintää sillä, että nostetaan jotain niin positiivisen erityiskohteluun, niin ei niin tämmöinen toiminta vähennä ennakkoluuloja tai vähennä sitä rasismia itsessään. Mä itse asiassa väitän, että tämä on tämmöinen vähän kuuma nosto, mutta mun mielestä tuntuu siltä, että kun keskustellaan rasismista tai ihmisten ennakko-oletuksesta tai muusta, niin että mistä ne tulee, aika harva oikeasti ajattelee silleen, että mä nyt vihaan tuota ihmistä tai mulla on jotain vastaan tätä ihmistä sen vuoksi, koska minkä värinen hän on tai mikä hänen kansallisuus on tai muu vastaava, mutta semmoiset asiat, kuten vaikka haitallinen maahanmuutto. Sellaista ei ole. Sellaista todellakin on. Sellaista on. Mutta semmoinen, että jos me haalitaan semmoisista maista, kulttuureista, joiden arvopohja tai on aivan täysin päinvastainen, ja sitten täällä he ylikorostuu vaikka raiskaustilastoista, henkirikoksissa, niin tämmöinen on omiaan luomaan siis tämmöisiä rasistisia asenteita ihmisille. Ja mun mielestä paras antirasistinen teko on torjua haitallista maahanmuuttoa. Sanoa tähän väliin. Siis sanoisin sen, että alkuperäiseen väitteeseen, että onko Suomi, mä oon nyt 45 vuotta ollut täällä, ja onko Suomi rasistinen maa, niin mä väittäisin, että maana ei niinkään. Rasismia esiintyy. Ja sitten sekin on mun mielestä tärkeää, joka on myös yksilökohtaista ja subjektiivista, että miten sen asian myös ottaa. Silläkin on tosi paljon tekemistä. Jollain ihmisillä on paksumpi nahka ja jollain ei. Ihmiset on täysin erilaisia. Ja sitten kohdannut ja kokenut on myös eri asia. Mä oon sitä kohdannut vaikka kuinka paljon, mutta en mä sitä ole kokenut. Et sit taas mutta se on taas minusta kiinni. Se on se, että miten mä sen koen. Mä oon tyyppinä sellainen, jos mä en oo hyväksytty täällä, mä oon silleen, että moikka, pitäkää tunkkina, mä menen paikkaan, jossa mä sitten luon sen oman asiani. Ja on ehkä elämässä muutenkin toiminut vähän silleen kuin vesi, että jos mä en pääse tästä, mä menen tästä. Kaikkea siihen pystyy, ja jotenkin se on niin subjektiivinen asia myös, että se kokeminen ja kohtaaminen. Mutta jotenkin siis suomalaisia mä pidän ehkä sellaisena tyyppeinä, jotka on etäisiä, hiljaista, sellaista metsän kansaa, joka tutkii vähän niin kuin se, mitä mä oon oppinut, millainen niin kuin kantasuomalainen on. Tarkkailee kauempaa, ja sen luottamuksen saaminen kestää ihan älyttömän kauan. Se on semmoista pitkään katsomista, tarkkailua. Täällä me ollaan totuttu sille, että me tehdään kollektiivisesti joku asia yhdessä ja kaikki käärii hihat ja tehdään kimpassa. Ja sitten jos tulee ulkopuolinen, niin sitten vähän tutkitaan, että okei, että miten tämä sopeutuu ja miten se istuu tähän ja miten tämä periaatteessa pitkällä tähtäimellä menee. Ja sitten käyttämättä sanaa haitallista maahanmuuttoa, mä en niin kuin siihen halua puuttua tai raiskaustilastoa tai mihinkään muuhun, mutta siihen mä voisin nähdä, että on varmasti inhimillistä, että kun ne huomataan, että jos puhutaan lieveilmiöstä, että siitä, että ei sopeudu, ja sitten jos se ryhmä on riittävän iso, niin mä kyllä pystyn näkemään, että miten tollainen asia aiheuttaa sitten niitä ennakkoasenteita lisää. Et kun sä luet niistä, tiedät, että tämmöistä on sopeutumisvaikeudet. Just haastattelin Ruotsin Ylen toimittaja, joka on tehnyt jenginuorten kanssa pitkään töitä ja kirjoittanut monta kirjaa siitä ja kertoi, miten on täysin epäonnistunut maahanmuuttopolitiikassa siitä, että on kouluja, jossa ei ole ketään, joka puhuu ruotsia. Siellä on niinku tällaisia alueita ja totta kai tämmöiset asiat, mä itse näkisin, että on vaan inhimillistä, että kun tämmöisiä nähdään ja nähdään sitä sopeutumattomuutta, niin se lisää ennakkoasenteita. Puuttumatta sitten mihinkään raiskaustilastoihin tai mihinkään tällaisiin asioihin. Mä en siihen halua. Mutta yleisesti vaan se, että jos ei sopeudu ulkopuolelta tullut, niin voin kyllä nähdä sen, että se lisää tämmöistä ennakkoluuloa. Mitä tulee maahanmuuttoon, niin sehän on todella tärkeää, että Suomeen saataisiin lisää ihmisiä. Täällä valitettavasti erinäisistä syistä ei välttämättä haluta tai uskalleta hankkia lapsia, syitä on monia, niin kyllä tänne tarvitaan maahanmuuttajia. Itse en näe, että haittamaahanmuuttoa sellaista ei ole olemassa, vaan se kaikki, no nyt tästä laista olette tosi paljon puhunut ja jotenkin tuonut esiin sitä, että se jotenkin määrittelisi myöskin todella paljon sitä niin kuin yhteiskunnan moraaliasemaa, niin mä näen, että niin kuin maahanmuuttolain näkökulmasta erityisesti
tai turvapaikkahakijoiden kohdalla se on tosi tärkeää, että useammat ihmiset voivat muuttaa tänne erinäisistä syistä ja rakentaa täällä Suomessa hyvää elämää ja varmistaa se, että Suomi pysyy pystyssä myöskin tulevaisuudessa. Et ei ole sit niinku siitä väestöstä kiinni, että näivettyykö tämä koko Suomi vai ei. Et siinä mielessä mä en niinku näe, että mikä tämä niinku teidän mielestä haittamaahanmuutto on. Se, miten antirasismia edistetään ja varmistetaan se, että useampi maahanmuuttaja integroituu tänne, niin se vaatii sitä, että meillä on kotoutumispalvelut kunnossa. Siitä teidän emopuolue on nyt leikannut todella paljon ja siirtänyt kuntien puolelle. Ja se tulee vaikuttamaan siihen, että on useampi maahanmuuttaja, joilla on todella vaikeaa integroitua tänne, saada töitä, kouluttautua, kun meillä ei ole tarpeeksi palveluita. Kotoutuminen loppuu siinä kohtaa, kun aletaan kotouttamaan, koska se lähtee itsestä. Jos sinä hyppii vierellä tulkkeja jos toista, niin se nimenomaan hidastaa sitä oppimista. Tärkeintä on se, että todellakin hidastaa oppimista. Ja sitten meillä on siis maista, kulttuureista, siis niin Lähi-idän maista tullut siis valtava määrä ihmisiä länsimaihin, ja missään Ruotsi, Saksa, Ranska, missään ei ole pystytty millään tavalla kotouttamaan niin tietysti maista ja kulttuurista tulleita ihmisiä tähän yhteiskuntaan massamäärin, kun se tulee isoissa määrin. Totta kai, mä oon itse Torniossa asunut ja siellä on hyvin vähän maahanmuuttajia, ja sitten kun sinne tulee maahanmuuttaja, niin hän joutuu, koska siinä ei ole sitä isoa omaa yhteisöä vieressä, sun ei tarvitse edes kotoutua Helsingissä, esimerkiksi Itä-Helsingissä tähän yhteiskuntaan, kun sulla on se oma yhteisö siellä. Niin silloin jos hän joutuu, jos tulee silleen sopivassa määrin jostain kulttuurista, niin totta kai ne kotoutumisen edellytykset on suurempi, mutta niitä ei tarvitse kotouttaa, koska ne kotoutuu. Ja silloin kun siinä on tämmöinen tulkkisirkus ympärillä huutamassa, niin silloin ei todellakaan kotoudu. Mä haluan tarttua tähän, koska niin kun oma henkilökohtainen kokemus just tähän niin kun kotoutumiseen liittyen tulee just tästä, että kun varttuu sellaisella paikkakunnalla, jossa ei yksinkertaisesti ole vaan niin paljon maahanmuuttajia, niin tavallaan se toki niin maahanmuuttajan näkökulmasta ja itse kun tuun monikulttuurisesta perheestä, niin tavallaan se vastuu ja velvollisuus on niin kuin ottaa itse ne ohjat ja tavallaan tehdä itse ne toimet, että pystyy sopeutumaan sinne yhteiskuntaan. Ei sulla ole mitään edellytyksiä sopeutua suomalaiseen yhteiskuntaan, jos sä itse ota sitä vastuuta. Totta kai me voidaan tarjota kotoutumispalveluita, totta kai meidän pitää tarjota kielipalveluita, mutta jos lähtökohtaisesti ei kiinnosta tehdä mitään asian eteen, niin sä voit lyödä niille niin paljon pötäkkää ja rahaa käteen, että se ei muuta käytännössä yhtään mitään. Ja se ero on just tässä, että jossain Helsingissä tilanne on nykyään niin paha, että joku voi asua Suomessa 30 vuotta tulkkauspalveluilla, saada Suomen kansalaisuuden, eikä silti osaa yhtään sanaa suomea. Mutta sitten taas vastaavasti mennään ainakin meidän maakuntiin, niin siellä jos joku tulee maahanmuuttajana Suomeen, niin sun on pakko oppia sitä kieltä, koska ei ne suomalaiset välttämättä osaa englantia puhua takaisin. Niin sulla ei käytännössä ole mitään edellytyksiä työllistyä, sulla ei ole mitään edellytyksiä tavallaan selvitä siinä ympäristössä, jos et sä itse ota niitä ohjia sun elämästä. Yhteiskunta tarjoaa tietyt välineet, se on totta, ja totta kai pitää jatkossakin, mutta lähtökohtaisesti jos oletetaan, että Suomeen tulevat maahanmuuttajat olisi jollakin tapaa niin avuttomia, että ne ei kykene mihinkään ilman, että ylhäältä tulee valtio, joka tarjoaa kaiken heille, niin se ei yksinkertaisesti pidä paikkansa. Yksilön vastuuta ei pidä unohtaa tässä asiassa. Sitten jos puhutaan laajemmin siitä, että onko Suomi niin kuin yhteiskuntana rasistinen tai maana rasistinen, niin totta kai jotkut ihmiset on hyvin kusipäisiä, mutta ei se voi leimata koko kansakuntaa, koko yhteiskuntaa. Koska jos me lähdetään sille tasolle, niin tässä maailmassa on varmaan yhtäkään maata, joka ei olisi rasistinen. Ja sitten jos päästään siihen, että mikä sitten varsinaista haitallista maahanmuuttoa on, niin musta esimerkiksi haitallinen maahanmuutto on sellainen, että tänne tulee ihmisiä, joiden arvomaalla on täysin ristiriitainen sen kanssa, mitä me yhteiskunta ajatellaan. Jos tänne tulee ihminen, jonka mielestä homot pitää heittää katolta alas, naiset pitää pistää jätessäkin, mun mielestä tällainen ihminen on erittäin haitallinen Suomelle. Ja pitää muistaa, että ainut raha, mitä heihin menee, ei ole se kotouttamiseen korvamerkitty raha. Meillä menee ihan älytön määrä rahaa heidän sosiaaliturvaan, heidän terveydenhuoltoon, tällaisiin asioihin. Eli kyllä heihin Suomi panostaa erittäin paljon rahallisesti jo valmiiksi. Siis maahanmuuttajien ei pitäisi saada terveydenhuoltoa. En sanonut sitä, vaan siis sitä, että sanoit, että sitä rahaa menee sosiaaliturvaan. Niin mä sanoin, että heille niin menee rahaa näihin palveluihin. Eli se, että me otetaan heiltä kotoutumisrahoista pois,
ei tarkoita, että jatkossa Suomi ei ollenkaan pistäisi rahaa maahanmuuttajiin, vaan heihin menee rahaa muissakin kanavissa jo paljon kuin niissä kotouttamispalveluissa. En sano, etteikö näin pitäisi olla, että heidän terveydenhuoltoon esimerkiksi menee rahaa, vaan että mun mielestä on hyvin perusteltua tässä taloudellisessa tilanteessa, että heiltäkin täytyy jostain leikata, ja mun mielestä se on mieluummin ne kotouttamispalvelut kuin vaikka terveydenhuolto. No, tuossa tapauksessahan silloin se toimeentulotuen määrä tulee nousemaan, mikä on ollut nyt ihan hallitus myöskin ennustanut, että nämä sosiaaliturvaleikkaukset, mutta myöskin kotoutumispalveluiden leikkaukset tulee vaikuttamaan siihen, että yhä useampi on toimeentulotuen turvassa, mikä on se pahin mahdollinen, että me ei haluta ihmisiä siihen asemaan. Mutta mitä tulee näihin niin kuin kotoutumispalveluihin ja siihen, että miten niin kuin Helsingissä maahanmuuttajat kotoutuu, niin tämä on hyvin tyypillistä, että ihmiset, jotka ei ole Helsingistä, jotka ei ole asunut useampien 10 vuosien aikana Helsingissä, niin on hyvin vinoutunut ajatus siitä, että miten niin kuin, millainen Helsinki ylipäätänsä on ja millaisia juuri maahanmuuttajia Helsingissä on. Kiva, hyvä, niin mäkin. Useampi maahanmuuttaja, mä sanoisin, että useampi maahanmuuttaja Helsingissä on sellaista niin kuin hustlaa ja väkeä. Et useammat tekee omia yrityksiä ja pyrkii niin kuin, tavallaan elättämään perheensä ja voisin sanoa sen, että monella on sellainen tietynlainen häpeä siitä, että niin kuin ei haluta edes olla sosiaaliturvan piirissä, vaan halutaan tehdä kaikkensa, jotta pääsee sosiaaliturvan piiristä pois. Tämä on ollut se niin kuin hyvin yleinen niin kuin asenne ainakin Helsingin maahanmuuttajien kohdalla. Ja tämä on ollut semmoinen, mitä myöskin mun vanhemmat on mulle opettanut. Ja he ovat myöskin omalla toimellaan niin kuin näyttäneet sen, että miten tavallaan tulee varmistamaan se, että täytyy pitää itsestään huolta. Ja kotoutumispalvelut, nehän on maksimissaan se 3 vuotta voimassa. Eli ei voi olla tällaista tilannetta, että niin kuin useampien 10 vuosien aikana on tulkkien piirissä, ellei ole niin kuin oikeasti jokin tosi erityistilanne. Eli mä en ihan osta tätä sun ajatusta siitä, että on maahanmuuttajia, jotka on niin kuin useiden 10 vuosien, niin kuin, että saavat niin kuin tulkkipalveluita useampien 10 vuosien aikana. Joo. No just tuohon, kun sanoit, että Suomessa voi olla rasisteja, mutta ei pidä koko kansakuntaa sen takia niin kuin leimata rasisteiksi tai Suomea rasistiseksi maaksi, niin ihan saman voisin sanoa myös toisinpäin. Eli on mahdollista, että on joitain maahanmuuttajia, jotka on vaikka pakon edessä joutunut muuttaa tänne ja sitä motivaatiota vaikka kielenopiskelulle ei ole, mutta se, että heitä on olemassa, niin ei pidä leimata kaikkia maahanmuuttajia laiskoiksi sen takia tai muiksi tai haitallisiksi. Ja jos en tiedä, oletteko kauheasti maahanmuuttajia itse tavannut, mutta itse kun olen ollut töissä ravintola-alalla, siellä todella usein kokit on maahanmuuttajia, tiskarit on maahanmuuttajia, siivoajat on maahanmuuttajia. Ja nämä ihmiset saattaa olla 16-17-vuotiaitakin, ne käy aamulla koulussa, ne tulee töihin, tekee tosi pitkän työpäivän, 12 tuntia, todella huonolla palkalla, tosi huonot työolot. Ja sen jälkeen ne jää sinne ja ne pyytää kollegoilta apua. Hei, voit sä kertoa, mikä tää on suomeksi? Koska ne yrittää päästä vaikka amikseen, että ne vois päästä vaikka sähkömiehiksi tai muihin vastaaviin. Ja he tekee todella paljon töitä ja se pettymys voi myös olla tosi iso, jos sitä kieltä ei opi. Ja se että ei nähdä sitä, miten paljon yritetään sanoa, että on joku tulkkisirkus taustalla, niin on ihan naurettavaa, koska se ei vaan ole totta missään määrin. Ja siis, mä sanon ihan nopean huomioon tähän väliin, koska mä luulen, että kummaltakaan puolelta te ette varmaan väittänyt sitä, että kaikki maahanmuutto on haitallista ja te ette ole varmaan väittänyt, että kaikki suomalaiset on rasisteja. Tästä voidaan varmaan kaikki olla samaa mieltä, eikö niin? Että se ymmärrys on mun mielestä aika tärkeä. Mä voin kertoa tuosta tulkkisirkuksesta. Mä oon siis ollut itse Kuopiossa terveydenhuollossa töissä semmoisella alueella, missä on paljon maahanmuuttajia, ja on ollut hyvin paljon maahanmuuttajien kanssa siellä tekemisissä. Ja on semmoisia maahanmuuttajia, ketkä on tosi yritteliäitä, ketkä on ahkeria, ketkä oppii kielen parissa vuodessa ja haluaa asioida suomeksi, vaikka ei olekaan täydellinen suomen kielen taito. Ja he on tosi arvostettuja, mä arvostan heitä tosi paljon ja sitä heidän halua
kotoutua tänne ja oppia kieliä ja olla ahkeria. Mutta mä oon tavannut siellä valitettavasti hyvin paljon myös semmoisia maahanmuuttajia, ketkä on asunut täällä todella pitkään. Edelleen terveydenhuollossa asioi tulkkien välityksellä, ei osaa välttämättä sanaakaan suomea ja elää kotona sosiaaliturvan varassa. Eli kyllä näitä molempia maahanmuuttajaryhmiä löytyy. Pari nopeita molemmat puolet sitten loppuun. Joo, mä ehkä halusin tuoda, tai tästä keskustelusta mun mielestä ehkä puuttuu sellainen tietynlainen aspekti siitä, että niinku, sanotaan, että esimerkiksi me puhutaan nyt maahanmuutosta, mutta te puhutte esimerkiksi tosi paljon niinku julkisessa diskurssissa turvapaikanhakijoista ja pakolaisista ja vastaavista. Niin mä jotenkin ihmettelen sitä, että tässä koko ajan katoaa se niin kuin inhimillinen hyvä, mikä tulee siinä, että me saadaan ihminen jostain kriisialueelta ja saadaan se turvalliseen paikkaan, esimerkiksi Suomeen. Sehän on ihan hirveän hyvä saavutus. Se on niin kuin, että jos ihminen joutuu pakenemaan esimerkiksi sotaa ja pääsee johonkin oikeasti niin turvalliseen paikkaan kuin Suomi, niin me ollaan siinä kohtaa voitettu ihan helvetisti. Saaks tää kirjoilla? No niin, yes. Me ollaan siinä kohtaa voitettu niin kuin ihan tosi paljon tavallaan inhimillistä pääomaa sillä, että se ihminen on turvassa. Sitten alkaa tämä niin kuin integraatioprosessi, ja totta kai se, niin kuin, jos se yskii, niin se yskii. Saattaa olla niin tosi paljon esimerkiksi niin traumaa, väkivaltaa taustalla, saattaa olla niin ihan tosi vaikea saada sitä ihmistä tähän yhteiskuntaan, mutta se, että se on vaikeaa mun mielestä, on aika todella huono syy sille, että sitä pitäisi ollenkaan yrittää tai tehdä, tai sitten se, että se ihminen ei pitäisi ottaa tähän maahan sisään, tai että se pitäisi potkia täältä pihalle. Täällä me ostetaan vaan itselle moraalisesti hyvä omatunto, koska maailmassa on pakolaisia mitä 100 miljoonaa, vähän reilu. Ihan hirveetä, siis todella hirveetä heille. Mutta se, että jos me otetaan tänne 1000 ihmistä, vaikka 2000 ihmistä, niin se ei vaikuta siihen maailman pakolaistilanteeseen millään tavalla. Totta kai se niille yksilöille, jotka me otetaan tänne, mutta siis 2000 ihmisille, jotka me otetaan tänne, paljon me laitetaan niihin rahaa ja näin, niin siis se vaikuttavuus, se on ainoastaan heille yksilöille hyvä ja ihana homma heille, mutta sillä ei niin maailman pakolaistilannetta muuteta. Mutta haluaisin ihan pakko kommentoida tuohon Jennylle, kun nostit sen, että tarvitsisiko maksaa. Siis mun mielestä haitallista maahanmuuttoa on, ja parasta tapa torjua haitallista maahanmuuttoa on tehdä esimerkiksi meidän sosiaaliturvasta kansalaisuuspohjainen, joka tarkoittaa sitä, että ihminen, joka tänne tulee, niin hän tulee omalla työllä, perheensä kanssa omalla työllä toimeen, ja tällä tavalla niin ongelmia maahanmuutosta vähenee, koska ne ihmiset on niin aidosti toimeentulevia ja haluaa sillä kautta tulla tähän yhteiskuntaan mukaan. Kansalaisuusperustainen sosiaaliturva olisi aivan loistava keino tähän niin ongelmaan. Me ei päästä pakolaisista ja maahanmuuttajista eroon sillä, että me laitetaan kaikki portit ja rajat kiinni ja laitetaan silmät kiinni ja leikataan sosiaaliturvasta ja heitetään pois terveydenhuollon piiristä. Meillä on tulossa valitettavasti ilmastokriisin takia aivan järjettömän määrän ilmastopakolaisia. Et siinä vaiheessa niin kuin, tavallaan teidän keinot ei enää auta, vaan meidän täytyy jo tässä vaiheessa investoida siihen, että meidän kotoutumispalvelut on kunnossa ja varmistaa se, että se kotoutuminen on mahdollisimman jouhevaa. Moi, Pyry Lindström, Vasemmistoliiton jäsen ja Valtio-opin-opiskelijat ry varapuheenjohtaja, opiskelen politiikkaa ja viestintää. Moikka, olen Talkreen Jyri Helsingistä, 22-vuotias perussuomalainen kansalliskonservatiivi. No, kun puhutaan sukupuolten välisestä tasa-arvosta, niin se on mun mielestä riittävällä tasolla. Ehkä isoin tällä hetkellä sellainen asia, mikä tekee siitä eriarvoista meidän ainakin lain näkökulmasta on asevelvollisuus, joka on tietenkin vain miehille pakollista, mutta naisille ei. Mutta mun mielestä meillä ei tarvitsekaan olla täydellistä sukupuolten välistä tasa-arvoa, vaan mun mielestä se on ihan ok, että otetaan huomioon se, että ihmisillä on erilaisia ominaisuuksia sukupuolesta riippuen keskimäärin. Suomi on lähtökohtaisesti ollut hyvin edistyksellinen maa sukupuolten välisessä tasa-arvossa. Meillä on esimerkiksi ensimmäisenä tullut naisille täydet poliittiset oikeudet. Mutta ehkä suurin uhka, mikä tällä hetkellä sukupuolten välistä tasa-arvoa uhkaa, on se, että meille tulee paljon maahanmuuttajia islamistisista maista, jossa naisen arvo on aivan nolla.
mä ymmärrän sen pointin tuosta viimeisestä lauseesta ja itse tulen siis kulttuurista ja maasta ja alueelta, missä se epätasa-arvo on vahvaa. Ja esim. Jos ajatellaan Iranin nykyistä tilannetta ja naisten oikeuksia, niin ymmärrän kyllä tämän täysin. Mutta jos me puhutaan niin kuin laajasti, yleisesti nyt Suomessa niin kuin tasa-arvosta miesten ja naisten välillä, mä en tiedä, onko toi nyt ehkä se isoin uhka välttämättä niin kuin juuri nyt, mutta se kysymys siitä, että onko Suomessa tasa-arvo riittävällä tasolla, mä väittäisin, että ei ole. Se ei ole missään riittävällä tasolla. Et jos olisi, meillä olisi tosi paljon hienompi ja parempi maailma. Et on varmasti niin kuin edistyksellinen verrattuna muuhun maailmaan. Mä oon niin paljon reissannut maailmaa, että mä voin sanoa, että tämä on utopia. Siis sen voisi katsoa se sanakirjasta. Siis sieltä, että tämä on joku kuvitteellinen paikka jossain. Niin hyvin asiat on, mutta ei ne kuitenkaan niin kuin riittävällä tasolla ole. Et siitä voidaan kyllä väittää, että asenteita on edelleen varmasti se, että miten aika isoissakin porukoissa, työympäristöissä ja muissa suhtaudutaan naisiin, niin kyllä mä väittäisin, että sitä asenteellisuutta on ja että se tasa-arvo ei ole sellaisella tasolla, missä sen kuuluisi olla. Joo, just tähän, just tähän niinku työpaikkaan liittyen tai työasioihin liittyen, kun miettii sitä, että esimerkiksi palopelastajien ja poliisien univormut sun muut on niinku suunniteltu miehille ja sitten kuitenkin usein naisten kehot poikkeaa aika paljon miesten kehoista ja se voi olla ihan niinku vaaratilanteita tuova asia. Sitten työntekijöille, jotka on näissä ammateissa, niin se on jo yksi asia, missä tasa-arvo ei ole tarpeeksi pitkällä. Ja toinen on tietenkin ihan se, että miten rekrytoidaan, niin just vähän aikaa sitten on ollut työpaikkailmoituskin, jossa sanottiin, että mieluiten noin 20-35-vuotias perheetön mies tähän tehtävään palkataan ja usein naisilta saatetaan, vaikka se onkin laitonta, niin kysyttyä haastattelussa, että onko perhesuunnitelmia tulossa. Ja se valitettavasti oikeasti vaikeuttaa naisten työllistymistä, jos sä oot 25-35-vuotias nainen, koska se on se riski, että sä tulet raskaaksi ja siitä tulee työnantajalle kuluja. Mun täytyy kyllä tässä sanoa, että mä oon siis samaa mieltä raskaussyrjinnästä, jota ei pitäisi tapahtua, mutta mä tiedän kyllä, että sitä tapahtuu. Ja siihen kyllä on myös poliittisia keinoja, joilla tavalla sitä tavallaan työnantajan riskiä sille, että joku raskautuu, joka siis se on ihanin asia maailmassa, siis uutta elämää tähän Suomeen tai maailmaan ylipäätään, niin pitäisi jollain tavalla työnantajan riskiä tavallaan vähentää sillä jotenkin mä en nyt tiedä, että millä tavalla se sitten menee se äitiyspäivärahamaksut ja muut. Mä en ihan suoraan tunne että miten se menee, mutta tiedän, että tässä on ongelmia. Ja tästä itse asiassa mä oon kyllä samaa mieltä, että raskaussyrjinnän ehkäisemiseksi on vielä töitä tekemättä. Mutta palatakseen takaisin itse tähän väitteeseen, mä näkisin, että Suomi ei ole tarpeeksi tasa-arvoinen maa, muun muassa sen takia, että miten tätä ihmisten työoikeuksia on nyt heikennetty systemaattisesti. Muun muassa tämä palkkakuoppamalli ja se, miten se vaikuttaa naisvaltaisiin aloihin, tulee varmasti näkymään siinä, että se palkkatasa-arvo, me ei välttämättä päästä siihen täyteen palkkatasa-arvoon pitkään aikaan. Tässä myös mainittiin tämä raskaussyrjintä, mikä on todella valitettava ja toivoisin, että tulevaisuudessa siihen saataisiin ratkaisuja, koska samaan aikaan Suomessa ja ylipäätänsä valtiolla on toive siitä, että yhä useampi hankkisi lapsia, tai ainakin he, jotka sitten haluaa lapsia, niin hankkisi lapsia, niin se olisi hyvin tärkeää, että juuri tähän raskaussyrjintään puututtaisiin. Ja siihen muun muassa pystytään puuttumaan näillä vanhempainrahoilla, mutta myöskin sillä rekrytointitavalla. Ja ylipäätänsä sillä, että tavallaan sitä lakia myöskin vahditaan. Että jos raskaussyrjintää tapahtuu, niin siihen pystyttäisiin puuttumaan paljon helpommin. Miesten ja naisten välinen palkka-epätasa-arvo johtuu pääasiassa siitä, että
naiset hakeutuu eri aloille, mille miehet hakeutuu. Ja esimerkiksi itse kun olen hakeutunut hoitoalalle, niin mä olen tiedostanut siinä sen, että mikä on hoitoalan palkkataso. Ja jos mä olisin halunnut kovin paljon korkeampi palkkaisen työhön, mä olisin hakeutunut jollekin eri alalle. Ja täällä on hienoa se, että naisilla on vapaus ja mahdollisuus hakeutua ihan mille alalle he itse haluavat hakeutua. Joten mä en näe, että ne tuloerot riippuisi välttämättä siitä, että tämä maa olisi jotenkin tosi epätasa-arvoinen sukupuolten välillä, vaan se on myös ihan ihmisten omiin valintoihin perustuvaa. Jatkan vielä tuosta, että kun itse myös opiskelen tässä NS-palkkakuoppa-alalla, niin kyseisellä alalle tuli vasta 2 vuotta sitten ennätyssuuret palkankorotukset ihan tavallisten työtaisteluiden myötä. Ainoa ero, mikä sillä NS-palkkakuoppa-lailla on se, että valtakunnan sovittelija ei voi lähteä lupaamaan sellaisia summia näille niin kuin työmarkkinajärjestöille, joihin Suomen valtiolla ei oikeasti ole varaa. Sen takia halutaan asettaa tietynlaiset raamit, mutta lähtökohta on kuitenkin se, että kun puhutaan työmarkkinaosapuolista, niin he pystyisivät keskenään muodostamaan sen ratkaisun ja valtio ottaisi vähän enemmän etäisyyttä sitä koko prosessista. Mutta kun palataan niin kuin yleisesti just tähän niin kuin palkka-asiaan, niin kuin Nanna sanoi, niin kyllähän faktisesti suurin osa tästä niin kutsutusta epätasa-arvosta johtuu vain siitä, että kun katsotaan, että mille aloille esimerkiksi miehet ja naiset painottuu, niin tavallaan alakohtaisesti on niitä palkkaeroja. Mutta sitten jos niitä samojen alojen sisällä on vaikka miesvaltaisilla aloilla naisia tai naisvaltaisilla aloilla miehiä, niin ei heille makseta keskenään erilaista palkkaa, koska se on suoraan lain vastasta. Ei, ja siis mä haluan ottaa kiinni tuosta niin tavallaan naisvaltaisista ja miesvaltaisista aloista ja siitä niiden muodostumisesta. Sä puhuit just siitä niin yksilön vapaudesta valita, ja se on niin totta kai se niin perusperiaate, mutta ei pelkästään niin sitä kautta, että me kaikki ollaan tietyllä tavalla meidän sukupuolemme ilmentymiä siitä, että se on hyvin sosiaalinen ilmiö olla jotain sukupuolta. Se on niin kaikkien meidän identiteetin ihan täysin perusta. Ja se, miten me kasvataan siihen niin identiteettiin, riippuu tosi paljon siitä, että mikä se yhteiskunnallinen käsitys siitä sukupuolesta on. Se riippuu siitä, että mitä kasvatetaan niin kokemaan, mitä naiseus on, mitä mieheys on, mitä esimerkiksi muun sukupuolisuus on. Ja se... Anteeksi, joo. Niin, että mitä nämä on. Ja sä kasvat siihen rooliin, ja siinä kohtaa yhteiskunta myös muovaa sitä, että niinku, mitkä asiat on tärkeitä ja näin. Ja se vaikuttaa siihen, millä aloilla sä haet. Sen lisäksi on tämmöisiä tiettyjä vipukohtia, esimerkiksi niinku opot koulussa ja vastaavat, mitkä vaikuttaa ihan hirveästi siihen, mihin sä haet. Mulla on ihan anekdoottisesti mun oma sisko, joka haki siis yläkoulun jälkeen ammattikouluun automaalariksi. Sille opo sanoi toistamisen, että hei, et onko se ihan varma, että sä oikeasti haluat mennä tonne, että eikö niinku silleen, sulla olisi parempi joku lukio tai joku tämmöinen vastaava. Ja hän kuitenkin loppujen lopuksi sinne meni. Ja sitten toinen pointti siitä, että mikä niinku vaikuttaa siihen, että ihmiset menee näille tietyille aloille, se ei ole mikään biologinen sukupuoli, vaan se on täysin sosiaalinen. Ja toiseksi se, että miten nämä palkat muotoutuu näille aloille. Mietitään esimerkiksi hoivatyötä, mikä just on niinku vahvasti niinku naisten harteilla yhteiskunnassa. Niin hoivatyön palkan muodostuminen, sitä on alkujen pidetty niin ihan silleen itsestäänselvyytenä, että hänen tekee hoivatyötä. Siitä ei tarvitse välttämättä maksaa palkkaa. Ja se on edelleen niin perhekontekstissa niin se vakio. Ja sit kun se palkka on historiallisesti niin muotoutunut sillä olettamuksella, että naisen esimerkiksi ei tarvitse tienata sitä rahaa, kun mies tienaa sen pääasiallisen rahaa, jos nainen tekee jotain, niin se on vähän siinä sivutyönä. Niin ne palkat on jäänyt tosi alhaisiksi. Ja se, että miten me määritellään jotain hoivatyön palkkaa tai arvoa, sitä arvoa sille työstä, niin miksi se on alhaisempaa kuin joku insinöörityö esimerkiksi. No itse asiassa mun alalla ensihoidossa esimerkiksi on miehiä ollut pääasiassa töissä ja silti ne palkat on ihan samaa luokkaa kuin muuallakin hoitoalalla. Ja tästä päästään laajemmin siihen, että kun ehkä keskitytään liikaa siihen, että vertaillaan 2 siis keskenään poikkeavaa alaa keskenään, niin kannattaisi ehkä enemmän keskittyä siihen, että tavallaan siihen niin työnantajapuoleen. Esimerkiksi hoiva-ala on pääosin julkisen sektorin kannattelema, ja sitten ajatellaan insinööriä, se on pääosin yksityisen sektorin ylläpitämä. Totta kai, jos meillä on näin peräsaukainen valtio, niin totta kai meillä on varaa maksaa ihmisille niin paljon palkkaa, vaikka sitä toki toivoisi, että se olisi suurempi. Mutta kyllähän se pitkälti nämä palkkaerot osittain selittyy myös sillä, että kun yksityisellä sektorilla on sitä varallisuutta, niin ne pystyy myös jakamaan sitä niille työntekijöille. Julkisella sektorilla ei tätä ole. No, mä nyt nopeasti tartun, Jenny sanoi tuosta, kutsuit palkkakuoppalaiksi tätä vientivetoista palkkamallia, niin sanon niin, että Ruotsissa se on itse asiassa nostanut naisten palkkaa, ja mä sanon, että tärkeintä siinä on se tosiaan, että me saadaan ylläpidettyä tätä meidän hyvinvointiyhteiskuntaa viennin avulla, ja jos meillä
nousee julkisen sektorin palkat niin reilusti enemmän kuin vientivetoisten alojen palkat, niin yksinkertaisesti tämä yhtälö ei toimi, kun itse asiassa tällä hetkelläkin me ollaan tosi vaikeassa tilanteessa. Mutta mitä niin tällä julkisen puolen aloilla ja naisvaltaisilla aloilla pitää tehdä, niin on siis solidaarisuutta alan sisällä. Et esimerkiksi kun näitä palkkoja neuvotellaan, niin ei ole, munkaan mielestä ei ole reilua, että tässä tilanteessa tulee niin tasokorotuksena lääkäreille ja sairaanhoitajille ja lähihoitajille samat palkankorotukset, eli tai johtajatasolle. Eli tässä on tämmöistä alan sisäistä solidaarisuutta myös, jolla saadaan niin ne lähihoitaja- ja sairaanhoitajatasojen Useampi enemmän, koska siis määrällisestihän joka tapauksessa se prosenttikorotus, jos on sama, niin se on niin lisää tavallaan sitä alan sisäistä jakoa niin lääkäreiden ja johtajien ja hoitajien välillä. Mitä tulee tähän palkkatasa-arvoon, niin erityisesti yksityisellä yrityksellä juuri harrastetaan sitä, että samantasoisista tehtävistä naisille ja miehille maksetaan eri määrän palkkaa. Tätä on tutkittu paljon ja mä näkisin, että siihen tulevaisuudessa pitäisi ymmärtääkseni sitä lainsäädäntöä nyt edistetään, mutta että juuri tätä palkka-avoimuutta täytyy edistää ja varmistaa se, että kaikki työntekijät tietää sen, että kuinka paljon myöskin toiset saavat palkkaa, ettei sitten käy niin, että on näitä yksityisyrityksiä, jotka sitten harrastaa epätasa-arvoa ja maksaa vähän fiiliksen mukaan miehille enemmän ja naisille vähän vähemmän. Vajaa 10 minuuttia. Ihan nopea ehkä siis, että kuinka paljon, tai tiedetäänkö sitä, että kuinka paljon sitä tapahtuu? Siitä, että samasta työstä maksetaan sitten naisille vähemmän, koska sitten jos ajattelee sitä yritystä ja yrityksen tavoitetta on sitten tuottaa mahdollisimman paljon rahaa, niin sittenhän ne palkkaisi vain naisia, jos ne vois maksaa niille vähemmän. Tiedetäänkö sitä, että kuinka paljon sitä tapahtuu? Siis lähinnä tämä on minusta vaan kiinnostavaa ihan, koska siis, jos se on yksityisen puolella ja se firma, että hei, mähän tiedän sitten mahdollisimman enemmän, kun mä palkkaan vaan naisia tähän, mä maksan niille vähemmän. Hyvä huomio ja nopeana kommenttina just lähinnä tuohon, että jos pystyttäisiin mittaamaan ja tiedetään, missä yrityksissä tässä tapahtuisi, niin sehän menisi heti oikeuteen, koska tämä on edelleen laitonta, että samasta tehtävästä maksetaan eri palkkaa. Mä en väitä, että sitä ei tapahdu. Siis missään nimessä en väitä, että sitä ei tapahdu. Mä oon vaan kiinnostunut, että olisi kiinnostavaa tietää, että kuinka paljon sitä tapahtuu, että tiedetäänkö sitä tai Mä haluan palata nyt vielä tuohon sukupuolen sosiaaliseen aspektiin, ihan täällä yleisenä ilmiönä. Siis, ja ihan vaan silleen, mä huomasin, että se jotenkin kolahti sulle tosi negatiivisena kaikuna, mutta siis faktahan on se, että mulla on joku tietty biologinen sukupuoli, tai että mulla on vehkeet tuolla houseen sisällä esimerkiksi. Niin sehän ei kerro, se ei kerro mulle musta itsestäni yhtään mitään. Totta kai se, miten mä sen sukupuolen koen, on täysin sosiaalinen asia. Se, että miten mä kasvan siihen miten se tarkoittaa olla mies. Niin eihän se tule multa mitenkään itse sisäisesti täältä. Se tulee kanssakäymissä muiden ihmisten kanssa. Se tulee niissä ennakko-oletuksissa, mitä ihmiset ja yhteiskunta mulle antaa. Ja sitten mä niitä sisäistän, mä niitä pohdin ja mä siitä kasvan. Ja mun mielestä se on ihan todella olennainen asia tässä just, että kun me puhutaan siitä sosiaalisesta sukupuolesta, niin usein tuntuu siltä, että julkisessa diskurssissa tulee semmoinen vastareaktio, että nyt ne haluaa jotenkin poistaa sukupuolea ja purkaa sukupuolea, ja nyt ei saa enää olla poika tai tyttö, tai ei saa olla pinkkiä hupparia tytöllä. Vaan siis se, että kun me tarkastellaan tätä, milten se sukupuoli rakentuu, mitkä on esimerkiksi ne syyt, mitkä johtaa siihen, että miehet on niin paljon väkivaltaisempia. Mitkä on ne syyt siihen, että miehet on väkivaltatiloissa uhrina ja väkivallan käyttäjänä. Se on varmaan yksi parhaimmista mittareista tai ennakoijista siihen, että onko se väkivaltainen, on sen sukupuoli. Ja se ei ole vain sosiaalista. Esimerkiksi testosteronihormoni vaikuttaa miehen käyttäytymiseen. Varmasti ei ole vain sosiaalista, mutta se sosiaalinen on se, mihin me voidaan vaikuttaa. Mä en voi käydä vielä viemässä esimerkiksi Jyrin verisuonista testosteronia pois, joka saattaisi tehdä siitä aggressiivisempaa. Mutta se sosiaalinen puoli on se, mihin me voidaan vaikuttaa. Se, miten me keskustellaan miehenä olemisesta ja se, miten me keskustellaan esimerkiksi miehen ja väkivallan roolista ja vahvuudesta ja miehistä, niin se on asia, millä me voidaan vähentää sitä sukupuolittunutta väkivaltaa. Okei, tartun tuohon. Siis sukupuoli on 2 ja sukupuoli on biologinen asia. Ja yhteiskuntana meidän ennen kaikkea tulisi kannustaa siihen, että jokainen saa olla juuri semmoinen poika tai juuri semmoinen tyttö, kun haluaa olla. Jo en mäkään missään kohtaa väittänyt, että se tarkoittaa sitä, että naiselle puetaan se mekko päälle ja pojalla on housut ja jalassa, ihan tosi tyhmä esimerkki, mutta se nimenomaan on niin, että sukupuoli on biologinen asia,
sukupuoli on 2, ja miten se sukupuoli sitten sitä kehittyy, niin siinä voi olla ympäristöllä ja onkin myös sosiaalisella ympäristöllä väliä, mutta ennen kaikkea yhteiskunnan pitäisi rohkaista olemaan juuri sellainen tyttö tai juuri sellainen poika kuin on. Se on sinänsä. Kun sanot, että sukupuolia on vain 2 ja että se on biologinen asia, niin tästä ollaan kyllä hyvin vahvasti eri mieltä. Tämä on englanniksi helpompi tehdä tämä erottelu, eli englanniksi on sex ja sitten on gender, eli tällainen niin sukupuoli ja sukupuoli-identiteetti. Ja no, jos mennään pelkästään tämän niin NS-biologisen sukupuolen mukaan, niin on ihmisiä, joilla on kohtu, on ihmisiä, joilla on penis, on ihmisiä, joilla on molemmat. Ja se jo niin kuin kumoaa täysin tämän sun väitteen, että sukupuolia olisi vain 2. Ja sitten jos ne pitää laittaa jompaan kumpaan lokeroon, niin sehän ei ole totta. Jos tämä on ainoa, millä te, tai testosteronilevelit, millä te tätä mittaatte. Tai kromosomit. On ihmisiä, joilla on XXYYX-kromosomit. Ja sitten mennään tähän sukupuoli-identiteettiasiaan, eli tosiaan on miehiä, on naisia, on muun sukupuolisia. Ja tämä ei ole asia, josta me voidaan väitellä, koska tämä on sukupuoli-identiteetti, miten ihminen näkee oman sukupuolensa. Tämä liittyy vahvasti tuohon sosiaaliseen sukupuoleen. Tartun tuohon, ihan pakko sanoa, koska sanoit, että on ihmisiä, joilla on vaikka kohtu ja penis. Silloin puhutaan häiriöstä. Sama asia kuin meillä on ihmisiä, jotka syntyy ilman jalkaa, mutta se ei tarkoita sitä, että ihmisillä, mä en voi sanoa, että ihmisillä on 2 jalkaa. Ja siinä pitää auttaa totta kai, että sitten kehittää, se ei tarkoita, että on jotenkin vääränlainen ihminen, jos on vaikka intersukupuolinen syntyessään, mutta se ei ole sukupuoli, vaan se on nimenomaan häiriö. Yhtä lailla, kun voi sanoa, että miehet on keskimäärin naisia pidempiä ja on yksittäisiä naisia, jotka on miehiä pidempiä, ja yksittäisiä miehiä, jotka on naisia lyhyempiä. Hetken sanonko mä oikein, mutta ihan sama, että ymmärrätte pointin. Se on siis sun mielestä häiriö, ja sitten nämä lyhyet miehet pitäisi jotenkin muuttaa niin, että ne olisi pidempiä, ja sitten nämä pitkät naiset pitäisi lyhyempiä. Ihan täysin väärin, mitä mä sanoin. Mutta siis sä ymmärrät, miten tämä sun argumentti ei ole kauhean pätevä. Sun argumentti siitä, että koska meillä on semmoisia ihmisiä, jotka syntyy tavallaan vaikka molemmilla sukuelimillä, tarkoittaa sitä, että sukupuolia ei ole 2. Ei pidä paikkansa, koska kyseessä on siis häiriö, koska lähtökohtaisesti on miehiä ja naisia, ja sitten jos syntyy vaikka ilman jalkaa tai yhden kromosomin enemmän, niin se on jonkinlainen kehityksessä tapahtuva häiriö. Se ei tarkoita sitä, että se ihminen on jotenkin huonompi sen vuoksi, mutta sukupuolia joka tapauksessa silti on 2. Miksi se on häiriö eikä 3. sukupuoli? Miksi se on niin vaikea? Biologinen poikkeama. Niin, biologinen poikkeama. Mä syntyisin niin, että mulla on 3 käsi, niin ihminen ei ole yhtäkkiä 2- tai 3-kätinen laji, vaan ihminen on silti 2-kätinen laji, mutta siihen on tullut biologinen poikkeama mun kohdalla, jos mä synnyn sillä tavalla. Mun mielestä se on tosi epärehellistä jotenkin olettaa, että sukupuoli olisi ainoastaan biologista ja niin kuin, jotenkin ignorata tavallaan sitä, että miten ihmiset ajattelee, miten me niin kuin ylipäätänsä kasvataan, miten se niin kuin sosiaalisointi tapahtuu kasvaessa. Et tavallaan niin kuin siinä kasvatuksessa myöskin vaikuttaa tosi paljon se, että miten me käsitetään naiseus, miten me käsitetään miehuus. Ja ylipäätänsä on monia ihmisiä. Me ei voida niin kuin tässä sanoa, että muun sukupuolisten tavallaan ajatukset ja ylipäätänsä käsitys sukupuolesta on väärä, koska me ei jotenkin ymmärretä sitä, koska me ei olla niin kuin muun sukupuolisia. Tai sitten jotenkin tavallaan kieltää transihmisten niin kuin, käsitykset tai niin kuin, tavallaan oma se sukupuoli-identiteetti. Et mun mielestä on jotenkin tosi epärehellistä sanoa, että sukupuoli on ainoastaan sitä biologista, kun tavallaan me ollaan tosi monimutkaisia olentoja. Ja siihen sukupuolikäsitykseen liittyy myöskin se, että miten yhteiskunnassa ymmärretään se sukupuoli, mutta myöskin se, että miten me ajatellaan itsestämme. Minä puhuin äsken siis fyysisestä, biologisesta sukupuolesta. Ihminen voi kokea olevansa jotain muuta sukupuolta ja sitten hän kokee, niin ei siinä ole mitään ongelmaa. Mutta nimenomaan kun puhutaan biologisista, fyysisistä sukupuolista, niin niitä on 2. Mä haluan vaan kiittää kaikkia. Mun mielestä mä oon niinku, siis aivan fiilareissa siitä, että mä sain kokea ja todistaa tällaisen keskustelun. Koska jos tää olisi käyty netissä tää keskustelu, niin tää olisi ollut kyllä, sit niin sanotusti ruskea materia osuu tuulettimeen niinku saman tien. Et se on vaan sellainen, että tää on vaan niin jotenkin hienoa
että pystytään olemaan tälleen keskustelemaan. Ja mun mielestä vaikka välillä tuntui siltä, että tulee semmoisia pieniä piikkejä, niin kyllähän tämä oli niinku tosi kiihkotonta ja ehkä asiat riiteli, mutta ei ihmiset. Ainakin mun näkökulmasta. Mä en tiedä, mitä mieltä te olette. Joo, mä menen, jos menee tuossa nyt. Kiitos. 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 Kiitos.